Nyt lähti. Ja kuin kaikki meidän lasten ystävät ja meidän kakeromme jäsenet sekä myöskin alkoholiklubin hyvät kannattajaystävämme ja member of the clan. Kaikki tietävät. Support Stefu V-Metalo. Eli alkoholijuoti. Kyseessä ei ole missään mielessä minkälainen yksittäinen tapahtuma, vaan se on kokonainen tilaisuus. Ja ennen kaikkea tämä siis täytyy harkin, että se ei ole mitään tahansa hittaamista, vaan tämä alkoholi on nautitoinen, kuten myöskin tämä pontikka, 26% pontikka. Kyllä, Etelä-Pohjanmaalta äärimmäisen hyvä perunapontikka, suosittelen. Mutta tästä asiaa pikkuinen, nimittäin ei tätä vaan niin vaan kuosta kossukoneen joukkojen sillä mennä, vaan kuten aina olemme sniffenä tehokkaampaa tavara myös se perheen pienimmille. Paska tulitikus se. No hei, olemme äijä, ei voi katkaista toisenkin. Elikkä, aletaanpa sytyttämään. Pieni leiman koso, oi. Ja polokan. Imataan tonne ja dialoimme tulitikun. Perkele, Lauri näki, että kameran, niin se tuli heti. Tää irvistää. Ja totta kai, koska on kyse pohjanmaalainen potikasta, Etelä-Pohjanmaan potikasta, niin nenän vetovaihe on äärimmäisen tärkeä. Salute for you all my brothers in Etelä-Pohjanmaa,